Pitäis vaikka aamukahvit. On taas herätty tuolta 4. Tässä oli 4:15. Tuo on korkea kenttä aamukahvit. Saa mulle uudesta kupista juoda taas. Vaikka 6 kuppia. Noin. Tuonne valoon. Ja puolikas. Noin. Puolit jää. Ja päällä. Tää on mun lääkkeet. Jättä tuomaan tuon lääkkeen päälle. Lääkkeen. Hyi. Tämä eilamaito maistuu hyvälle. Lääkkeen sinähän. Noltaan muutenkin. Tänään se kunnon ruokaa tekee. Oi saapas. No niin, nyt on valkosipuli ja yrttipatonkin valaamis. Voi laittaa tuota mehulasia. Tuota laittaa lautaselle jäätyä. Tänään piti vielä roskaa, mutta en mä muistanut. Mulla on koko päivän menossa oikeastaan. Että tuota. No, vie huomenna. Vie sitten huomenna. Ei siinä mitään. Tuota. Taas hyvin sajoin tuota. Hyvin sajoin tuota. Lepäämään ja nukkumaan, niin pitää laittaa tuo herätys pois. Missä on, kun tuossa 9.04, jos melkein kuin. No, ne nyt ihan, mutta. Tuota. Hyvin sajoin tuota nukkuhan ja. Tuota. Aamua taas virkeänä ylös. Jos taas nukuttua vähän pitempään kuin 4 astetta, kun tämän aamuna mä heräsin 4:00. Tai se oli 4:05 vai 10, mitä se oli. Heräsin ilman kellua, niin on tullut vähän pitkä päivä. Ja torjankin ajoin mun entisen pomon vanhemmille, no yli 80 kohta 90 molemmat, niin ajoin polttopuita pannuhuoneeseen, että kun on kylmät pakkaset, niin pannuhuoneeseen halakoja, niin se on kaksiosainen pannuhuone. On lämmin osa ja kylmä osa. Niin lämpimä osa mä vein 2 kuormaa ja 2 isoa kuormaa vein kylmään osaan. Mä vein hellapuita, kun niillä on puuhella, oikein vanha kun on puuhella. Niin hellapuita, 3 isoa laatikkoa. Ja sitten mä sain kokeilla parkkaamista. Mä en ole varmaan parkannut tukkia ammattikoulun jälkeen. Niin. Nyt sain parkkaamista. Ihan, tosiaankin oli taito hallussa ja sain parkata. Ja parkkasin muutaman tuki siinä hyvän ystäväni kanssa. Ja niin se meni päivä siinä ja
katon kelloa, kun mun kotonen oli 6, niin päivä vähän vierähti, mutta nyt vaan syömään. Hyvää ruokailua mulle.